Tervetuloa Inderes TVn pariin. Tokman julkisti tänään aamulla tuon tilinpäätöstiedotteensa, josta puhutaan tällä videolla yhdessä analyytikko Olli Vilpon kanssa. Moro Olli. Morjesta. No nyt kun saatiin toi tilinpäätöstiedote, niin minkälainen vuosi Tokmannilla nyt oli ja minkälainen lopetus sille saatiin neljännellä kvartaalilla? No kokonaisuutena vuosi oli vahva. Jäätiin tosin tuonne ohjeistuksen alalaidalle, mitä nyt nostettiin tuossa kesällä. Mut tämä vuosi oli vähän niin kuin kaksijakoinen, että se H1 oli tosi vahva ja H2 sitten vähän oli niin kuin heikompaa suhteessa odotuksiin. Ja nyt tässä Q4 se vertailukauden vastaluvut oli niin ennätyksellisen kovat, että niistä vähän jäätiin tässä Q4, mutta että kokonaisuutena ihan hyvä vuosi ja ihan hyvä suoritus tässä Q4, vaikka se myynnin kasvu niin ei pysynyt ihan markkinan perässä, mutta että se aina vähän vaihtelee sitten, että miten Tokmanni pärjää suhteessa siihen käyttötavaramarkkinaan, että nyt pari kvartaalia on menty markkinaa vahvemmin ja nyt sitten jäätiin vähän markkinasta. Ja just tämä koronatilanteen eläminenkin vaikuttaa siihen, että miten ihmiset käy siellä Tokmannin kivijalassa, että silloin kun tulee paljon tautitapauksia, niin sitten käydään vähemmän myymälöissä ja sitten niin kuin meidän mielestä se Prisma ja City Marketti saa siitä vähän niin kuin kohtuuttoman kilpailuedun, että kun sä käyt hakemaan sitä ruokaa, niin sitten sä käyt hakemaan sieltä ehkä samalla niitä käyttötavaroita, etkä lähde Tokmannille sitten säntäileen, ettei tule vaan mitään tartuntoja. No entä sitten, miltä tässä kohtaa nyt tämä vuosi 2020 näyttää ja minkälaiset näkymät siellä saatiin? Joo, etukäteen tuossa ennakkokommentissa sitä pohdittiin, että markkinat ei luota, että Tokmannin tulos enää kasvaisi tästä vahvalta tasolta, koska se PE oli tosiaan laskenut jo alle 14 ja Tokmanni ohjeisti nyt, että liikevaihto kasvaa ja liikevoitto vertailukelpoisena kasvaa. Et sehän ei ole ikinä ihan tarkkaan näissä sanallisissa ohjeistuksissa, paljon se kasvaa, mutta että nyt kun tehtiin 2021 sitä liikevoittoa, se noin 106 miljoonaa ja meillä on ennusteissa 112 miljoonaa tälle vuodelle ja konsensuksella oli 108 miljoonaa, niin kyllä se ohjeistus oli sana lievä positiivinen yllätys ja hälvensi niitä epävarmuuksia, että miten yhtiö pystyy viemään näitä nousseita kustannuksia niihin hintoihin. Ja se meidän teoria on ollut, että Tokmanni vie ne viimeisenä, mutta he vie ne kuitenkin sinne hintoihin, että yhtiön kannattavuus ei sitä kautta sitten kärsi. Ja kohta alkaa tuo tulosinfo, niin kuunnellaan, että miten yhtiö sitten meinaa viedä näitä hintoja, millä aikataululla ja vähän muutenkin, että miltä se markkina näyttää. Sitten ollaan taas viisaampi. No kiitos Olli oikein paljon kaikista kommenteista ja ei muuta kuin lukekaa analyysejä, tehkää hyviä osakepoimintoja.